lähdetään liikkeelle, eli What in the World, ja pisteitä sen jälkeen. Aamaa. Ei haittaa ainakaan mua, vaikka tämän vastausvideosta tulisi todella pitkä paasaus. Go for it. Olen saanut susta sellaisen kuvan, että pyrit ajattelemaan mahdollisimman rationaalisesti ja luota tieteellisiin tutkimuksiinkin, ymmärsi silläkin nuhalla, että syyllistyy sitä appeal to authority-argumentti virheeseen, mutta tämä on siis vain mun mielikuva. Mä en heti korjaa, että toi ei ole argumentointivirhe, ja sä oot ymmärtänyt sen väärin, mitä se argumenttivirhe tarkoittaa, mutta mennään eteenpäin. En nyt tässä yritä vihjailla mistään foliohattuudesta, mutta onko mitään isompaa poliittista asiaa, missä kyseenalaistaisit tosissaan sen virallisen selityksen? Esimerkiksi Gaddafi, Saddam Hussein, Bin Laden, 9/11 on esitetty niin, että jenkit oli sen kiltti, viaton osapuoli, jota kiusattiin, vaikka jenkit on hyväksi käyttänyt Lähi-Itää jo iät ja ajat. Eikä Husseinilla ja Gaddafilla ollut ydinaseita tai muuta sellaista. Jossain videossa nauroit tyypille, joka oli tykännyt jostain Putin-videosta, vaikka en itsekään ole mikään Putin-fani, niin miksi on hyväksytämpää kritisoida Venäjää kuin jenkkejä? Se, mitä Venäjä on tehnyt Ukrainassa, ei eroa mitenkään siitä, mitä jenkit on tehnyt Lähi-idän maissa jo vuosia. Putin-videon otsikko, jolla nauroit, oli Putin tells how USA created ISIS. En väitä suoraan, että asia olisi noin mustavalkoinen, mitä otsikko väittää, mutta etkö tosiaan usko jenkkien omilla toimillaan provosoineen Lähi-idän sekasortoa? Vielä sellainen yksityiskohta, että uskotko Suomen olemassa olevien medioiden toimivan avoimesti, rehellisesti ja ilman poliittista vaikutusta? Jälleen kerran, en ole myöskään Trump-fani, mutta miksi näen vain Trumpia käsitteleviä uutisia, mutta en Hillary Clintonin kymmeniä rikoksia käsitteleviä uutisia? Juju, Trump on tehnyt varmasti myös laittomuuksia, luki suluissa. Mun on vaikea vastata kaikkea kerrallaan, joten me mennään periaatteessa kappale kerrallaan. Eli mä kävin jo tuosta appeal to authority jutusta läpi. Mä oon pitänyt argumentointityöpajoja. Ja ensimmäinen sääntö oli siellä, että argumentointivirheitä ei saa peräänkuuluttaa. Sen takia, koska niitä ei tunnu kukaan ymmärtävän. Ja niitä käytetään jatkuvasti väärin, niitä peräänkuulutetaan jatkuvasti väärin. Ja mistään ei tule mitään, kun sitä tehdään. Mä oon oppinut tämän jo pidemmän kaavan kautta, että mä en ole jatkuvasti sillä ad hominem, kaikki tää, mikä se oli, Erko, vittu, en mä muista, kuitenkin tämän jälkeen siis sen vuoksi, tai mitä tahansa muita heittää ilmoille, koska yksi on se, että jos sulla on keskustelua, sekä puhut ihmisten kanssa, niin ihmiset on harvemmin niin vitunmoisia robotteja, että ne muotoilee joka ikisen argumentin muotoon premissi, johtopäätös tai mitään muuta. Tai että niiden jokainen mahdollinen lause pitää tulkita tosi formaalisti jonkunnäköisenä argumentointikuviona, mitä esitetään. Tämä on se ensimmäinen ongelma siinä. Se menee enemmänkin semmoiseen, että tarkoituksella ymmärretään väärin jotain tiettyjä asioita. Ja sitten se, että sitä keskustelua jatketa sen jälkeen. Eli mitä mä itse teen ja mitä mä suosittelen kaikille muillekin tekevän, että jos joku selkeästi lähtee jankkaamaan jostain semmoista asiasta, joka on selkeä argumentointivirhe, niin voi huomauttaa, että hei, se, että kun tätä koko ajan jankkaa tai tuota, niin se ei edistä tätä keskustelua millään tavalla, ja se ei ole vastaväite tätä vastaan, mitä itse olen esittänyt, koska, ja sitten selittää sen. Ei niin, että on silleen, että tässä on nyt tämmöinen, että siirretään maalipaikkoja argumentointivirhe. Kiitos keskustelusta, lähden pois, tyyppisesti. Tai vielä se, että vaan sanotaan, että tässä on tämmöinen. Ja sitten ei yhtään avata sitä, että minkä takia näin ajattelee. Ja ongelmaksi tulee se, että kun ihmiset tarttuu johonkin tiettyyn pienen kohtaan. Hei, se puhuu mun persoonasta. Hei, dominaa. Niin siinä on se, että se voi olla ihan hyvä tuoda esille keskustelussa. Jos mä puhun vaikka jonkun tyypin kanssa, joka käyttää sähkösoröökiä, niin me puhutaan vaikka tästä lainsäädännöstä. Niin me keskustellaan siitä, ehkä väitelläänkin. Ja semmoisella, että mitä sä suhtaudut tähän, että kun sä itse poltat tätä sähkösavuketta, että ne vaikuttaako jotenkin siihen, mitä sä ajattelet tähän. Ad hominem, sä hyökkäät mun persoona kohtaan. Ei sillä ole mitään väliä, mitä mä teen sen kautta, että kuinka hyvin mun argumentit on. Niin sillä ei, joo, mies. Että
Mä vaan toin tämän esille ihan vaan sen takia, että mua kiinnostaa, että millä tavalla tämä on vaikuttanut sun näkemyksiin. En mä sano, että sun argumentit on vääriä sen takia. Eli taas rasittava puoli. Ja sitten jos me puhutaan näin build to authority, niin siinä aika monesti puhutaan siitä, että viitataan väärän tyyppiseen auktoriteettiin. Mä tyyliin sanon, että mä oon oikeassa, koska Sauli Niinistö on tätä mieltä presidenttinä. Mutta se ei ole sitä, että mä oon silleen, että joo, mulle diagnosoitiin syöpää ja mun lääkäri sanoi niin. Ja sitten joku sanoi, no miksi sä vaan vetot auktoriteettiin tässä tilanteessa. Ja just se, että käytännössä se ei ole auktoriteettiin vetoamista, vaan se on yleensä todistusaineistoa vetoamista. Joissakin tilanteissa on pakko tehdä niin, että koska sä et voi olla joka alan ekspertti, sä et voi suorittaa maisterin tutkintoa joka ikäisestä tieteen alasta. Joten sä joudut luottaa siihen yliopisto- ja tiedeinstituutioon, joka tuottaa todistusaineistoa, ja kun se on mennyt vertaisarvioinnin ja kaiken mahdollisen muun intersubjektiivisen, minkä tahansa apparaatia muiden läpi, ja josta tulee se todistusaineisto, niin sä pidät sitä luotettavimpana mahdollisimman tietona, ja sä et vetoa silloin mihinkään auktoriteettiin. Ja sitten jos me liikutaan tähän kohtaan, että onko mitään isompaa poliittista asiaa, missä kyseenalaistaisit tosissasi sen virallisen selityksen ja sitten hirveän litania eri asioita? Ja yksi, mikä mua ehkä häiritsee aina siinä, kun ihmiset yrittää miettiä, että mitä mieltä joku on ja minkälainen henkilö joku on näkemyksissä, niin aina silleen, että ai onko sun mielestä niin, että koskaan ikinä 100-prosenttisesti ei ole ikinä tapahtunut mitään, missä on pelailtu ja on tehty tällaisia asioita? Joo, onhan niin totta kai aina jotain semmosia. No miksei, sitten tämä on aina leven ja diipadaapa ja pööpööpöö. Että se ajatusmaailma, joka ikisellä ihmisellä ei ole absoluuttisen mustavalkoinen, ja jos mä palaan myös noissa muistiskoitissa ihan samaan asiaan. Joistakin tietenkin puhuu paljon enemmän kuin toisista asioista. Joihinkin asioihin keskittyy tietenkin paljon enemmän kuin toisiin asioihin, mutta se ei automaattisesti tarkoita sitä, että mitään niitä oikeampina asioina. Ja nyt jos puhutaan, tässä nyt sellaisia asioita, jotka on 9/11 on foliohattuilua kaikin puolin, mutta sitten jenkit on toiminut jatkuvasti väärin ja jenkit ruokkii terrorismin yleisyyttä. Eli ne toimet, mitä jenkit tekee tällä hetkellä, Lähi-idässä on tehnyt ja tulee tekemään, ja siihen liittyy totta kai muitakin maita, jonka takia näitä terroristi-iskuja on tehty muihinkin maihin, tai on tehty niihin maihin, mihin niitä on tehty. Toki syyt vaihtelee aika paljon. Ja sitten jos me puhutaan vielä Irakin tilanteesta, niin nythän kävi niin, että ihmisiä on tuomittuna tai ollaan tuomitsemassa sen takia juuri, että minkälaisia vääriä, niin kuin käytännössä vääriä asioita siis niissä tehtiin. Ja ydinaseita tai joukkotuhoaseitahan se käytännössä koski Irakin tapauksessa, niin siitä nyt ollaan jakamassa siis tuomioita. Ja siis silloinkin, kun tätä selvitystä tehtiin, silloinkin kun tätä tuotiin esillä, niin aika paljon sitä kritisoitiin. Ja siinä oli paljon hämmennystä sillä, että hei, millä perusteella ja missä teidän todistusaineista ja kaikki muut on. Yksi, mikä mua häiritsee siitä, että ihmiset kokee, että jos ne ei itse ole tietoisia jostakin, niin kuin koko muu maailma ei ole tietoisia jostakin. Se, että ei itse seuraa niin paljon uutisia tai se, että ei ole, tai seuraa vain jostain tietyistä lähteistä, ei tarkoita, että eikö muualla maailmassa seurattaisi tai oltaisi tietoisia joistakin asioista. Mä muistan muutamiin kertoihin, kun mulla on esimerkiksi ollut kaveri jossain Facebookissa, että miksi kukaan kirjoittaa tästä tapauksesta? Mä alkan vituttaa niin paljon, että mä kaivoisin joku 20 uutisartikkeliä, jo tässä kirjoitetaan tästä tapauksesta. Eli se toista eri asia, mihin maailman huomio keskittyy, mutta siihen liittyy aika tunteelliset asiat, ja siihen liittyy myös, mitä media käytännössä on, mistä tekee niitä juttuja, niin ne on todella kiinnostavia. Mutta niin, ylipäätänsä jenkkien toiminta on aika perseestä, mitä on ollut jo pitkään, ja se tuskin tulee millään tavalla muuttumaan, olkoon presidentti Hillary Clinton. Obamakin on epäonnistunut täysin omassa ulkopoliittisessa linjauksessa ja kaikessa, mikä liittyy niin koko Lähi-idän kriisiin.
ja se ei sinällään ole mikään yllätys. Ja mä sanoisin, että presidentti ei oikein voi, tai no voisi tehdä paljon enemmän, mutta ei varmasti tule tekemään, koska sielläkin on aika paljon poliittisia realiteetteja vastassa. Ja kun Yhdysvaltain presidentillä on paljon valtaa nimenomaan ulkopolitiikassa, niin se ei kuitenkaan ole mikään diktaattorin asema. Ja sitten mä palaan nyt taas tähän uuteen. Tää, niinku, miksi on hyväksytönpää kritisoida Venäjä kuin Jenkkiä? Ei ole mikään vitun kilpailu siitä, että kuka, ketä nyt voidaan kritisoida enemmän tai vähemmän. Kritisoidaan kaikkia niin kuin tehdäänkin. Edelleenkin, jos mä keskityn johonkin tiettyihin asioihin, niin se johtuu siitä, että mä keskityn johonkin tiettyihin asioihin. Mä kyllä itse näkisin, että mä oon kritisoinut enemmän Jenkkiä kuin Venäjää mun video, mutta on vaikka vaikea sanoa, kun mä en ole tehnyt mitään laadullista tai niinku määrällistä analyysiä, missä mä olisin vaan laskenut kaikki sanat, kuinka monta kertaa mä sanon Venäjä ja kuinka monta kertaa mä sanon Jenkit. Se on ihan vitun sama, vaikka Jenkit olisi maailman paskin maa ja sieltä tässä jatkuvassa olisi Pohjois-Korea käytännössä. Se ei yhtään pyhitä mitään, mitä Venäjä tekee. Tämä on täysin turha keskustelu mun mielestä. Siinä ei ole mitään mielekästä keskusteltavaa siinä mielessä, että joo, miksi me kritisoidaan Jenkkiä enemmän kuin Venäjää, miksi me kritisoidaan Venäjää enemmän kuin Jenkkiä, kun koko keskustelun lähtökohta lähtee vaan mututuntumasta siitä, että no musta tuntuu, että me kritisoidaan enemmän Venäjää, no musta tuntuu, että me kritisoidaan enemmän Jenkkiä ja niin edespäin, niin edespäin. Ja siis ne asiat, mistä Venäjää kritisoidaan, mistä Jenkkiä kritisoidaan, niin on myös erilaisia asioita. Venäjä on huomattavasti takapajuisempi maa ja niin kuin, tietyissä asioissa kuin Yhdysvallat kiistämättä. Vaikka Yhdysvalloissa on vaikka ongelmia lehdistönvapauksissa, ne ongelmat ei mitään verrattuna Venäjään. Tai vaikka jos Yhdysvalloissa on ongelmia siinä, että miten seksuaalivähemmistöjä suhdataan, ne ongelmat ei ole millään tavalla lähelläkään, miten Venäjässä hoidetaan asiaa. Vaikka Yhdysvalloissa on rasismia ja tietynlaista niin kuin, ulkomaalaisvastaisuutta, niin se ei ole mitään verrattuna Venäjään, jos on käytännössä lynkkauspartioita, missä käydään vähän niin kuin vetämässä päitä irti, jos on vähän sellaisia ihmisiä, joista ei kauheasti tykätä. Tietenkin nykyään voi olla tilanne vähän erilainen. Mutta sitten taas, jos puhutaan vaikka Lähi-idän kriisistä, no okei, Venäjä on sorkinut sitä nyt paljon enemmän. Venäjä rupeaa olemaan aika paljon heittää nykyään lisää bensaa siihen Lähi-idän kriisiin, mutta Yhdysvallat on paljon enemmän vastuussa siitä. Mutta tietenkin, mä nyt en tiedä mitä siitä sanoa, että kuinka iso pakettiin sen paketoi, mutta niin kuin Yhdysvallat on kussa siinä paljon enemmän asioita. Meiltä löytyy myös Vietnamin sota tietenkin, meillä löytyy kaiken näköisiä. Yhdysvaltalaisten tai Yhdysvaltojen kaikki sotilaalliset seikkailuretket, niin on tietenkin aika vitun perseestä. Ja kaikki myös, miten siihen kaikkeen liittyy myös se, että kuinka paljon Yhdysvallat pelailee näissä erilaisissa poliittisissa tilanteissa, rahoittaa tiettyä vastarintaa, niin asein kuin ihan rahallisesti. Tietenkin kaikki öljy, mitä ostetaan, ja jotkut ei ole ihan kaikista kovin legitiimeistä lähteistä. Mitä tahansa muuta tällaista. Ei ole mitään sellaista, että jos joku alkaa kritisoimaan Yhdysvaltoja, niin se automaattisesti jollakin tavalla puolustaa Venäjää, tai se kun kritisoi Venäjää, niin se automaattisesti puolustaa Yhdysvaltoja. Tämä on vaan periaatteessa semmoista joko tarkoituksellista tai tahatonta keskustelun shiftaamista täysin turhista asioista puhumiseen tietyllä tavalla. Ja se onkin itse semmoinen, mitä Venäjä käyttää paljon propagandassa. Venäjä käyttää jatkuvasti propagandassa sitä, että on silleen, joo, me tehtiin näin tosi, niin, mutta hei, mitä taittaa Yhdysvallat, kun teki tällaista ja tällaista. Ja se on hyvin jatkuvaa. Ja sitä käytetään, koska se toimii ja se on paskan puhumista, jolloin voidaan käytännössä vaan olla sillä ja heittää lokaa vaan yhtään suuntaan ja samaan aikaan niin sillä vaan vihellällä ja kävellä ohi sitten niin se omien juttujen kautta läpi sillä. Ei, mut hei Yhdysvallat! Ei, mut Yhdysvallat! Ja valitettavasti se toimii ihmisiin. Sitten vielä tää taas kerran.
uskotko, että niin kuin suomalainen media on täysin ja absoluuttisesti joka kerta luotettava? No en oikeastaan. Mutta siis niin, Suomen ulos olevien medioiden toimiva avoimesti rehellisesti ilman poliittista vaikutusta. Jälleen kerran aina on myöskään Trump-fani, mutta miksi näin vaan Trumpia käsitteleviä uutisia, mutta en hiilinkorin kenttänyt 10 rikoksia ja käsittelee uutisia. Nyt tulee taas vähän sama kuin kaveri Facebook. No, mä silleen, tässä. Siinä on ne vitun Hillary Clintonin 10 rikoksia käsittelee uutisia. Mutta siis niinku tästäkin asiasta puhutaan paljon. Se, että ei ole itse tietona asiasta, ei tarkoita, että eikö muut olisi tietoisia. Suomessa ja ehkä varmaan Euroopankin jossakin maissa meillä on niin semmoista suurta sidosta Hillary Clintonin. Pitää muistaa, että me puhutaan jenkkien politiikasta. Jenkeillä on ihan eri ote ja näkemys ja tunne siitä, että hei, mitä täällä tapahtuu ja muuta. Ja Hillary Clinton, kun meidän pitää muistaa, että vastaehdokkaana on Trump. Jos vastaehdokkaana olisi yhtään järkevämpi henkilö, niin Hillary Clinton, niin niihin juttuihin suhtauduttaisiin paljon vakavemmin. Nyt se menee siihen, että ihmiset tosiaan, että no mä en äänestä ollenkaan, tai että no mä äänestän Hillary Clintonin, koska mä voin äänestää Trumpia. Ja Hillary joutuisi paljon suurempaan vastuuseen niistä, niin kuin, se mitä Hillary jutusta voi sanoa, että se on joku ihan saatana tyhmä, joka ei välttämättä ole hyvä asia, jos rupeat presidentiksi, tai sitten tekisi sitä suurin piirtein niin kuin, tietoisesti. Eli oli tosi huolimaton hyvin tärkeiden asiakirjojen osalta. Ja siis siitä on ollut julkisia kuulemisia, siitä on puhuteltu FBI:n, mä en muista mikä titteli, mä voisin joku pääjohtaja, jotain, ihan viiton sama, niin oli julkisia kuulemisia, hyvin paljon mediarummutusta aiheesta. Mutta sitten samaan aikaan, jos mietitään sitä, että sitä mediarummutusta tapahtui paljon aikaisemmin, kun Hillary meni ehdolle, ja sitten myös sen jälkeen ja tälläkin hetkellä, niin siinä on hyvä muistaa se, että meillä jää paremmin mieleen tällaiset Trumpin kaikki nämä niin kuin diipadaapa, tätä ja bla bla bla, vaikka samasta asioista uutisoidaan. Ja se johtuu siitä, että koska Hillaryn tapauksessa siinä käsitellään yhtä asiaa, siinä ei käsitellä miljoonaa, kymmentä asiaa tai muuta, siinä käsitellään ainakin käsittääkseni yhtä tai muutama asiaa, mutta päämääräisesti keskittyä siihen, että miten Hillary oli tosi huolimaton näiden todella salassa pidettävien asiakirjojen kautta ja käytti sekaisin omaa privaattisähköpostia ja muita, johon sitten liittyy hirveän paljon suojausongelmia, mitä serveriä käyttää ja bla bla bla. Niin se on yksi asia, joka on koko ajan käynnissä, niin se ei sinällään voi jatkuvasti herätellä ihmisiä, kun sitten taas Trump tekee niin koko ajan yksittäin, että okei, nyt tuossa se haukku noita, tuossa se haukku tota, ja tuossa se toimi näin, ja tässä se vaati, tai sanoi, että joo, käyttäkää toista lisäystä perustuslaissa, eli ihmiset mietitään, että ne viittakaa siihen, että ne ampuisi sitä Hillaryn, ja sitten se saattaa vihjailla, että joo, ehkä voisitte hakkeroida Hillaryn sähköpostia, niin kuin, näin monia asioita, kun ne on kaikki yksittäisiä erilaisia tilanteita, niin ne pystyy nousemaan paremmin mediassa esillä. Eli kiittäkää Trumpia siitä, että Hillaryn jutut ei mene niin paljon läpi siinä. Ja siis, jos me puhutaan siitä, että Hillary ei tuomita, niin se nyt on tietenkin ihan katastrofi niiden omassa oikeusjärjestelmässä. Ja tätä nyt aika moni olettikin, että näin ei tule tapahtumaan. Vaikka Hillary vetoisi täydelliseen tyhmyyteensä, niin se ei silti ole mun mielestä minkäännäköinen synninpäästö, mitä se teki. Mun mielestä on käsitys siitä, että joku voi olla, no siitä itse asiassa puhuttiinkin monesti, siellä käytetään termiä gross negligence juridisesti kuvaamaan tämmöistä tilannetta, missä joku on niin kuin ihan niin kuin vitun huolimaton asioissa, ja niin huolimaton, että sit, niin kuin, voidaan pitää moraalisesti vääränä ja tuomittavana asiana. Hän yli vähän sama, kun meillä on Teuvo Hakkarainen, joka menee Bandidosin tiloihin, ja sillä on jotain niin kuin kansanedustajan asiakirjoja, jotka on niin kuin silleen salaisia, ja sitten se vaan, oho, mä unohdin salkun kännissä ainakin Bandidosin tiloihin, no mä vaan lähden johonkin.
mä kaivoin tämän ulkomuistista, mä muistan vaan, että tilanne oli niin, että se oli baari, missä oli bandidosin jäsenet, ja se oli käynnissä jättänyt sinne, tai sitten oli bandidosin tilat. Mutta ihan sama, että Teuvo Hakkarainen onnistuu jättämään tämmöisiä ei kovin sellaisia asiakirjoja, mitä olisi hyvä vaan levitellä tuolla käynnissä ympäri mestoja. Niin silloin voidaan puhua ihan niin kuin liiallisesta välinpitämättömyydestä, josta voitaisiin tuomita. Okei, eiköhän mä käsitellyt nämä kaikki kohdat. Mut kertauksena, harvemmin meidän tarvii jatkuvasti miettiä jostakin asiasta, onko se joko tai jotakin. Yleensä voidaan miettiä, että onko se todennäköisesti jotakin, epätodennäköisesti jotakin. Onko se luotettavampaa, mutta ei silleen absoluuttisesti luotettavaa 100%, että nyt mä oon fideisti, nyt mä uskon tähän täysin ihan sama, mitä tapahtuu, vaan voiko se olla uskottavampaa kuin joku toinen. Ja näistä on hyvä lähteä liikkeelle. Ja sitten jos kritisoi jotakin, niin se ei tarkoita, että sä puolustat jotain pelkästään sille, että sä kritisoit jotakin. Meillä ei tarvi olla puheenvuoro, jos on sillä, että joo, mä kritisoin tätä yksittäistä asiaa Jenkeiltä. Ai niin, mutta myös Venäjältä tätä. Ai niin, mutta myös Kiinalta tätä. Ai niin, mutta myös Pohjois-Korealta tätä. Ai niin, mutta myös Brasilialta tätä. Ai niin, mutta... Ja siis sitä lataan. Totta kai voidaan puhua, jos... Mä mielestäni sanon, että ei puhuttaisi, koska tämmöisiä yleisyysasioita ei kannata johtaa omasta fiilispohjasta. Eli siitä, että no mulla on semmoinen fiilis, että kritisoida enemmän jotakin tai toista. Valitettavaa on, kivakin olisi, jos tehtäisiin enemmän analyysejä mediassa. Niitä on jonkun verran tehty, esimerkiksi ihan foorumeista. On katsottu, että hei, mistä ihmiset puhuu ja tällaista. Mutta mun mielestä olisi parempi, että niitä olisi enemmän. Voi myös olla, että ne tutkimukset ei saa tarpeeksi huomioon tai niitä on jo. Mutta toivoisin, että niiden kautta pystyisi enemmän tutkimaan sitä, että kuinka paljon kiinnostusta on jostakin, kuinka paljon jostakin on uutisoitu ja kuinka paljon mitä tahansa muuta. Jos puhutaan vielä Suomen medioista, avoimuisesti, rehellisesti ja ilman poliittista vaikutusta, niin Suomessa on medioita, jotka on selkeästi toisia parempi. Toinen on toista parempi. Ja on erilaisia medioita, ja tässä nyt ehkä puhutaan lähinnä vaan siitä. No siis voidaan jakaa niinkin vaan karkeasti, että hei, meillä on Yle ja sitten meillä on muut yksityiset mediat. Tai sitten voidaan jakaa, että Yle, niin kuin joku tämmöinen paikallisalueen, siis tyyliin paikallislehti, kunnanlehti tai joku muu, joka kuuluu tietenkin iso konserni ja tällaista. Mutta se on lähtökohtaisesti Suomessa tosi hyvää. Ja Suomessa lehdistövapaus on maailman parhaimpia. Tai voidaan sanoa maailman parhainkin, mutta sanotaan, että maailman parhaimpia. Ongelma on se, ei ole se, että tämä olisi ehkä hyvä vihdoinkin jossain vaiheessa siirtää tämä keskustelu. Yllättäen mediat ei haluta keskustelua siirtää siihen, koska se koskee niitä itseään. Mutta siirtää keskustelu siihen, että ongelma ei ole toimittajan poliittinen kanta, ongelmana on päätoimituksen poliittinen kanta, ongelmana on mediaiden omistajien poliittinen kannatus, joka on sillä 50% kokoomus. Se siitä punavihreästä menetyksestä. Mutta sen takia, että siellä päätetään, mitä juttuja julkaistaan, kuka palkataan sinne, minkälaisia editointeja mahdollisiin kirjoituksiin tehdään tai pyydetään enemmänkin, kuinka isoa arvoa millekin annetaan, millä otsikolla ne menee. Tämä näkyy paljon enemmän kuin yksittäisten toimittajat, ihan sama mikä poliittinen kanta niillä on. Ja mediat ei halua tätä yllättäen kauheasti huomioida, koska päätoimituksen läpi ei varmaan menisi sellainen kriittinen artikkeli. Ja se tehtävä on sitten jäänyt kaikille muille freelancer-toimittajille kritisoida näitä mediatalojen päätoimituksia ja muita, jos 50% äänestää kokoomusta. Ja sitten ylipäätään, ja siis omistajuuteen liittyen, se nyt ei onneksi ole Suomessa niin iso ongelma. Se on tosi iso ongelma Jenkeissä. Se on tosi iso ongelma Italiassa. Berlusconi on hyvä esimerkki siitä, sellaista henkilöstä. Meillä ei onneksi ole vielä tätä, ja mä toivon, että ei koskaan tulekaan. Ja sen takia pitää olla hyvin varovainen. Meiltä löytyy medioita, jotka on niin oikeasti talutusnuorassa. MTV3 on yksi tällainen, ja
se johtuu siitä, että minkälaisia henkilöitä siellä toisaan muuta. Ja siis MTV3 ei todellakaan mikään poikkeus, meiltä löytyy muitakin medioita. Se määrä niin kuin semmoista, niin kuin, hihihi, ollaan tässä vähän niin kuin yhdessä syödään lounasta ja muuta, ja hihihi, ollaan nyt tätä mieltä, koska kaveri kertoo. Ja tällaista. Vaikka Suomessa hyviä asiat, niin mä en pysty lakkaamaan kyyninen asian suhteen ja muuta. Mun usko suomalaisen journalismi on aika heikolla tasolla. Ja se on ikävä, että sen pitää olla niin, mutta mä en halua verrata Suomen journalismia muiden maiden tosi paskaan journalismiin. Mä en halua pitää sitä... Mä haluaisin pitää sitä standardia korkeampana. Okei, jos mä pitäisin sitä standardia semmoinen, että verrattuna kaikkiin muihin maihin, niin suomalainen journalismi on ihan huippua. Mä en halua pitää sitä standardia niin alhaisena. Meiltä joutuu jatkuvasti juttuja, jotka on paskoja, niissä on käytetty vähän aikaa. On suurin piirtein parempi, että sitä edes lukisi kuin se, että se lukee. Ja tätä on hyvin paljon. Ja en mä sano, että se on kaikki ollut, niin kuin, kaikki toivo on menetetty ja muuta, mutta sen standardin vaan saaminen korkeammaksi. Mä en halua, että me ollaan tyytyväisiä tähän, mitä on. Ja siellä tulee semmoisia tiettyjä valonpilkahduksia. Tietyt osa-alueet on hallinnassa, mutta on yhä hirveä määrä ongelmia. Ja suurin niistä ongelmista ei liity siihen, että toimittajat on huonosti koulutettu ja toimittajat on tosi hyvin koulutettu. Ja ongelmat ei liity siihen, että toimittajalla on poliittinen intressi tai agenda. Ongelmat liittyy hyvin paljon siihen, että mikä on rahoitus ja se, että miten siinä median johtoportaassa hallinnossa toimitaan, mitä päätoimittajat tekee. Ja päätoimittajienkin tietenkin liittyy paine sitten riippuen, minkälainen rakennelma siinä kyseisessä mediassa on. Niin tulee painetta sieltä ylemmästä portaasta hyvin paljon. Nämä on ne isoimmat ongelmat. Nämä heijastuu tosi paljon tosi huonoa journalismia. Tietenkin on jotkut lehdet, miltä ei kannata odottaa mitään. Ja sitten jos tulee jotain, niin kiva. Mutta sillä lähtökohtaisesti niiltä ei kannata odottaa mitään. Tilanne on nyt tällä hetkellä se, että kaikki tämmöinen raportointi, että hei, jotain tapahtuu. Eduskunnassa äänestettiin näin ja näin ja näin. Hei, me selvitettiin ja huomattiin, että bla bla bla, tilastot sitä löllöllö. Tai no, mä en puhu, siis tämä on itse asiassa yläkäsitteen raportointia ollut, mutta mä tuon esille, mitkä toimii. Mutta kaikki kolumnit, kaikki tämmöinen, hei, jos sä oot köyhä, niin voit miettiä kahdesta tulolähdestä, olisiko arvoasunto, niin kuin haista vittu ja paino vittu sieltä toimittajan työstä, niin kuin tämmöiset tyyppiset, jotka on niin, niin vieraantuneita niin yhtään mistään, tai niin kuin vieraantuneet yhtään mistään, siis niin vieraantuneet ylipäätänsä, niin älä kirjoita lehteen, piste. Ja sitten niin kuin pääkirjoitus on joku semmoinen asia, joka pitäisi tunkea johonkin niin kuin tosi nopeasti roskakoriin kaikista medioista ja ihan syystä. Ja siis ne syyt on ihan nopeasti luoteltuna. Se on yleensä, se on ikään kuin anonyymi ja se tulee vähän niin kuin korkeampana totuutena. Siinä on se niin kuin formaatissa on kaikki päin persettä, jonka takia en koskaan ole pääkirjoitukseen. Paitsi siinä tapauksessa, siis ne on julkisen keskustelun alla, ja mun on pakko tutustua siitä, mitä se lukee, mutta niin kuin, se on aina semmoisen pystyy se pyyhkiin vaan persettä sieltä koko pääkirjoitukselle joka kerta. Tiedeuutisena, että kaikki tieteeseen liittyvät asiat, se yleinen medialogiikka, niin paljon asioita, siis se on hirveä suo, mihin mä joudun aina menemään välillä uimaan, ja sitten mä olisin, että ei jumalauta, täällä on limasta. Ja... Se on semmoista, että jos media kuluttaa, seuraa uutisia ja muuta, niin sitä voi kuluttaa tasolla, niin se ei tarvii yhtään kysellä itseltään mitään. Ja on vaan silleen, että ottaa vaan tästä niin kuin sisään kaiken. Silleen, joo, kiva. Mutta sitten aina kun vähänkään alkaa purkaa uutisia, alkaa purkaa, jos ei puhuta ennenkään semmoista uutista. Tapahtui kolari. En mä nyt varmaan purkaa sitä uutista. Okei, no näitä tapauksia on. Esimerkiksi viimeisin tapaus, missä raportoitiin siitä, että joku ohitti baanalla, siis tämmöinen pyörätie, mikä on tullut Helsingissä. Nainen ohitti miehen, tai jotenkin ihan sama. Niin siinä oli otsikoitu, että mies kuristi naista.
Ja vähän sillä, että mies kuristi naista. Miksi? Miksi ei vaan polkupyöräilijä kuristi toista polkupyöräilijää? Tai jotain muuta. Eikö, oliko se, mitä sä olet? Mä muistan näin. Jotakin jommekummin päin. Mä en jaksa enää miettiä. Mutta siis mä vaan haluan tuoda esille, että joku tämmöinen yksinkertainenkin tilanne tai joku tapahtuma, niin senkin voidaan trivialisoida vaikka mihin suuntaan. Sekin voidaan, siihen voidaan tuoda elementtejä, mitkä ei kuulu siihen, koska medialogiikka tai nykymaailman medialogiikka. Mut pääpiirteittäin uutisointi, kaikki mitä on tällä hetkellä, journalismi, se ei ole pelkkää paskaa, sieltä löytyy paljon hyvää, mutta se kokonaisstandardi on yhä liian alhainen, liian alhaalla. Ja me tyydytään liian huonoon journalismiin jatkuvasti. Niin toimittajat kuin niitä asiat lukevat tyypit. Ja yksi mitä mä haluan aina erottaa, että tässä ei koskaan pidä vaan mennä toimittajien kimppuun. Se ei todellakaan ole se heikoin lenki kyseisissä organisaatioissa ja muissa. Se heikoin lenki on jossain ihan muualla. Ja kokonaisuutena pitäisi kritisoida median kenttää, eikä päästää päällekkäistä hyvin paljon niitä henkilöitä, jotka on paljon isommassa vastuussa siitä median tilasta ja niissä medioissa. En mä esimerkiksi MTV3 lähtisi jotain, tai niin kuin MTV-mediassa ylipäätänsä lähtisi jotain yksittäistä toimittajaa suitsimaan. Mä lähtisin kyllä ihan niin kuin sieltä päätoimituksista ja muista liikkeelle, jotka on ihan mätiä käytännössä. Tämän takia mä varmaan koskaan voi tehdä toimittajan töitä järkevästi missään, koska näiden mielipiteiden kertominen automaattisesti tarkoittaa, että sä et saa töitä jostakin. Koska mikään instituutio ei vihaa enempää itsekritiikkiä kuin just journalistin itsekritiikki. Kaikista pahinta millä tahansa medialla on se, että on kriittinen toimittaja. Niitä ei voida sietää ja se näkyy niissä jutuissa, mitä tehdään. Hesarissa tulee välillä tosi ironisesti jotain, niin kuin tänään kritisoidaan journalismia vaihteeksi, ja sitten samaan aikaan luultavasti sama kirjoittaja toistaa niitä samoja virheitä, tai niitä samoja virheitä tullaan näkemään Hesarista. Se tuntuu semmoiselta niin semmoiselta nihilistiseltä toimimalta, että me ei vittuakaan kiinnosta, ja me kirjoitetaan tämmöinen kriittinen otsikko, mutta me ei vittuakaan kiinnosta sen jälkeenkään, että no, miten asiat mennään. Ja tämä kriittinen artikkeli vaan liittyy siihen, kun kirjoitettu, miten omistus on monesti piilossa, kun kirjoitetaan tällaisista pienistä yrityksistä, ja siinäkin oli hauskasti Ilta-Sanomien artikkeli, mihinkähän konserni Ilta-Sanomat kuuluu, niin miten tämmöinen jää monesti pimentoon, ja vaikka se ei ole kauhean vaikea asia selvittää, se voi aika helposti selvistää, että mikä on jonkun firman omistus. Koska kiitos, meillä on tällaisia lakeja ja muita, että on pakko rekisteröity, eikä tämmöisiä voi pitää salaisuutena. Mä tiedän, että niinku kaikista ärsyttäviä kohta, mitä mä löysin, oli tämä media. Ja mä olen vaan paasaa tästä mediasta paljon pidemmällä. Mutta tässä sanottiin, että ei haittaa, vaikka tulee pidempi video. Todella pitkä paasaus. Ja mä sanon tähän loppuun, että yleensä kun mä luen näitä kommentteja, mä tiedän, että ihmisellä on sellainen fiilis. Mutta näissä ei koskaan mitään henkilökohtaista. Vaikka se on tuomittu, että mä sanon näin, jos mä puhun hyvinkin henkilökohtaisesti jollakin ihmisellä, mutta se johtuu siitä, että mä vastaan jonkin kysymykseen. Ja se syy on se, että koska mulla ei ole mitään helvetin käsitystä, kuka tämä henkilö on, mulla ei mitään tietoa, mä en edes tiedä, onko se vaikka henkilö, joka on täällä mun kanavalla vaikka viireläiriakkaantilla, mä en voi mitäänkään tietää mistään mitään sellaista, niin se ei edes voi olla henkilökohtaista. Eli jos mä puhun jollekin tällaiselle henkilölle, mä yleensä vaan muodostan jonkunnäköisen stereotyypin, jonkunnäköisen tämmöisen, että mikä käsitys mulla on jostain tämmöistä ihmistyypistä. Mä ikään kuin puhun sillä. Ja siihen monesti liittyy tunteita, mitä tahansa mua vituttaa ja tällaista. Mun videot on sen takia hyvin erilaisia, koska mä teen niitä erilaisissa fiiliksissä ja se heijastuu hyvin paljon siihen, että mitä mä puhun asiassa, mitä mä sanamuotoja mä käytän ja mitä mä nostan esille ja kuinka ylimielinen mä oon ja mitä tahansa muuta tällaista. Ja kuinka iloinen mä oon. Mä oon tosi iloinen tällä hetkellä. Mut joo, tähän loppu paasaus tästä kysymyksestä. Kiitos kysymyksestä.